Kerro mulle, miten joku ketju voi symbolaa sitä, että mulla on vapaita. Säkin voisit jokin. Sä voisit herätä huomen Kaliforniassa. Sä oot mahtava muija, tiedätkö se? Jännän. Ja jotkut taas sanoo, että naaras ei voi olla urokselle pelkkä ystävä. Mulla tulee sun hedelmäs. Mikä hedelmä? Mun hommihan sä oikeastaan teet. Sun talossa mä oikeastaan asun. Ainoa, missä voit oikeasti Suomessa olla kiinni, on kaltareiden takaa tai sairaalassa makaavassa letkuissa. Sos tulis Toni parempi filosofi kuin talomies. Tiedätkö, mä löysin sua, jos se olis mä kiinni tossa tytössä. Sä et näytä yhtään lappeenrantalaiselta. Mies lappeenrantalainen näyttää. Mullakin ongelma. En mun olisi ikinä pitänyt tulla tänne. Mä voidaan ihan milloin tahansa uudestaan, mä voin lähteä sä et tajuu mitään! Sä et tajuu mitään! Ihmistä pitäis ottaa oppia mun elämän asenteesta. Tai sun. Mut se pakenee niitä varmaan. Niin se pakenee. Mutta ei siinä mitään vikaa. Friendinä. Mitä nyt? Tiedätkö mitä sanktiot tollaset saa? Ei ainakaan neliraaja halvausta. Mitä vittu sä jälkeen? Miksi sä voi elää niinku muut ikäises? Tät löytyy ikää. Mut se vittu kuolla! Olet jo pahimman päivässä nähnyt. Paras päiväsi on vielä näkemättä. Tuu mä rakastin sitä naista. Rakastin sitä niin paljon.